Hei, ja tervetuloa Millennium Gamerin Warfaceen taas. Mä oon vaihtanut mun lässin insinööriksi, kuten tulette jossain vaiheessa tietämään. En muista ulkoa mun järjestystä, mutta mun järjestys on hieman rikki sen takia, että siellä on pieni ongelmi. Mä kuvaan videot viikonloppuna, mutta julkaisin ne vasta myöhemmin, niin mä voin pitää kaikkia videoita nykyisten videoiden takana ja niin eteenpäin. Tästä on olemassa vanhoja versioita tulossa. Siis tää on uudempi versio, vanhempi versio tulee sen jälkeen, mutta se on vaikeeta, mutta kuitenkin. Mä oon tekemässä koppomissiota. Se tarkoittaa kaikki vastaan botit. Tässä on 5 pelaajan matsit. Kuolleista ei palata. Ennen checkpointteja. Tänne se tulee aika vaikeet olemaan, mutta tänne on tullut siis uudet. Pelit. Vanhat mä oon päihittänyt ne kaikki, mutta uudet on pikkasen vaikeampia kuin edelliset. Joten, etsitään vaan peli. Itse asiassa näistä kaikista ei voi löytää peliä, koska näitä ei vaan löydy ihan hirveesti. Noin. Tehtävä on. Ei, mä en liity klaaneihin. Mutta. Kompokilleen. 2 kappaletta. Ei paha. 3 ihmistä. Meillä voisi olla 5, mutta me otettiin vaan 3 kammottavaa. Tää menee niin huonosti. 2 sniperia ja 1 insinööri. Meillä on medikkiä. Tai assaultti, joka tarkoittaa ei lisää ammuksia. Ei, no, jos me kuollaan, niin se on periaatteessa se. Tämä on kammottava tilanne. Meillä on ihan... Mitä ääni toi? Meillä on ihan järjettömän pienet mahdollisuudet voittaa nyt, koska jos me klappuu panokset, niin se on siinä. Jos me ylipäätään vaan siinä. Eli jos me kuollaan, niin ketään ei voi parantaa meitä. Jos me me voin korjata armoria, mutta me ei voida parantaa meidän vanhoja heltejä ennen checkpointtia. Ja meillä on 2 sniperia, joka tarkoittaa, että mulla on ainoa sarjatuliase. Ei paha. No, tää pitäisi olla nopeasti. The African chick clamps onto its victim until it's either full of blood or the victim is dead. Blackwood is no different, except that its appetite for resources is without limit. If we don't stop them, Africa will die and its people with it. Yeah. Idea on, suojaudu, ammu. Pidä ammukset aina niin täynnä kuin mahdollista. Äläkä kuole. Ja korjaa armori niin hyvin. Mä oon menettänyt osa heltistä, joka ei tuu takaisin ennen checkpointia. Let's move.
vitsi. Ai vitsi. Ai. Ai vitsi, täällä on... Ouch. No niin, menetettiin. Mä käytän nyt kolikkoa, joka on erittäin huono asia. On rajoitettu määrä, niin kun mä voitin niitä yhdestä yksikosta. Vitsi. Snaippereita, snaippereita. Laaseri tarkoittaa snaippereita. Meillä on kuolleita ja... Ei. Tehtävä on periaatteessa suojella snaipperia. Ei, pääse pako. No niin, nyt mä oon ainoa pelissä. Tähän ohi nopeasti. Se oli siinä. Yritetään uudestaan. Eikä tää mene huonosti. Loading. X5 XP. On paras meidän tiimistä. Meitä on 5 ja meillä on assautte. Et sä tosissas. 13. Tää on helpompi. Mutta tääkään ei tuu onnistuu. Me tarvitaan medikki. Tais osoutti medikki. Eikä tästä ei tuu mitään.
No niin, ladat kasi. Yritys numero 2. Kaksi sniperia ei tule onnistu. Jos meillä ei ole todellakaan medikkiä, niin ketä ei voi resurrektata ilman kolikkoja. Enkä mä viitti tuhlata kolikkoja. The last jungle of Africa is being stripped bare by Blackwood's greed. Once all the gold, oil and aluminum has been clawed from this land, there will be nothing left but smoke and dust. The future of this continent is at stake. We must be ruthless in our eradication. No tehtävä uudestaan. Tää ei ollutkaan helpompi kuin se helpompi oli ollut se toinen. No niin. Tehtävä päästä tonne. Niin mä oon jo melkein kuolla. Tää lähti hyvin. Mä oon surkee medikillä. Sillä on sotkani. Se on ihan hyvä. Mutta mä en oo mulla surkeita aseita sieltä. Sama henkilö. Joo. Jees. Tästä ei tule yhtään mitään. Mä yritän uudestaan. Mutta paremmalla tiimillä ehkä. Sitä paitsi tää kuluttaa mun rahavarojani. Jos ei voita, niin ei saa kunnolla rahaa ja korjaaminen maksaa. Ammukset maksaa. Kaikki maksaa. Etipä nyt. Tämä on feilannut. Skillet. Hetkinen, mähän oon tehnyt tän. Tää voi vedetty uudestaan. Searching for game. Noniin. Täällä ei ole todellakaan paljon pelaajia. Meillä on medic ja assaultteja. Nyt tää toimii. Yksi sniperi ei oo paha, mutta jos meillä on medic ja assaultteja, kaikki menee hyvin. Koska meillä on medikkiturva, meillä on ammuksia, meillä on armoria. Ja sen pitäis mennä hyvin. Joo. Yksi sniper ei haittaa. Koska se voi mennä aina piiloon, mutta nyt me pystytään tähän. Mulla on paljon parempi tunne tästä. Mä pystyn tähän. Mä vaan lataan peliin. Täällä on kaksi semmoista klonista. Pystytään tekemään tää. No niin. Kunhan kaikki ei ole vaan idiootteja. Sitä on tapahtunut joskus. Silloin kun mä ekan kerran pelasin Cop-Op-missioita, niin mulla on ollut aina hyviä tiimioppilaita, jotka osaa pelata oikeasti yhteen.
all Blackwood forces. Missed it. Pakko päästä. Korkkioreita. Ii, mie menikin alhaalla. Kerta. Nyt meillä on huono tilanne. Aa, medikilläkin oli kolikoita. Odota. Idiootti, odota. Hyvä tiimi. Let's go.
Kuoli. Menee huonosti. Ouch! Kyllä meillä on kaksi jäljellä. Välikolikoita. Raketteja. Nyt on checkpointti. Sillä on loputtomat ammukset, mutta niillä ei ole loputonta heti ja se on erittäin huono asia. Me kuljettiin just checkpointin ohi. Tämä on vielä huonompi asia. Koska se tarkoittaa sitä, että meillä ei tule checkpointtia vähän aikaa. Proceed to the helicopter. Oho! Onks meidän näin pitkällä? Okei. Okay. Mikä ei oo meidän checkpointti? Mitäs mä teen monta? Mä en parhaita tietysti, koska ne on nelossa ja ne on sanoo niitä. We're moving you to the next location. Stand by for a sit rep. Tää idea. Ei sillä ole väliä tässä kohtaa, mutta silti. Tuli just iso taistelu. Pysy suojassa. Ammu tota lasista osaa. Mun pitäisi mennä, kaiken pitäisi mennä aivan hyvin. Sitten täällä on aika paljon muitakin. Ei, kaikki on suljettu. Tuolla on nyt sinkoja. Loppuu panokset kesken. Mennä.
Miten sitä muuten pääsee ylös? Yhtä hyvin. Katsi, että täällä menee itse asiassa aika hyvin loppujen lopuksi. Ui! Thank you. Mä taida vetää sen huomioon aika pahasti. Voiko lopettaa tän? Yhtään hauskaa. Tuohon tarvitaan apua, no ei enää se kuule. Mutta noita me tarvitte singot, me tarvitte singot. Mä tulin äsken takaisin, mä katsoin just kelloa ja mulla on aikani lopussa, joten tänään ei tehtykään muuta kuin pelattu se tarkoittaa sitä, että kiitoksia kun katsoitte ja jos haluatte nähdä lisää, tykätkää. Jos haluatte nähdä kahta videota päivässä minulta, niin tilatkaa toki. Kiitos ja näkemiin.